Tervehdys taas, se on Jusu täällä taas. Aika moni teistä tuolla kommenteissa. Ne sanoo, että Jusu, sä vaan esität, et sä oikeesti noin huono kokkaamaan. Se on hyvä, että te ajattelette niin. Mä toivon, että te jatkatte ajattelemista tolla tavalla. Tänään me yritetään tehdä lihapullia. Meatball. Se on sen nimi englanniksi. Ensimmäisenä pitää leikata yksi sipuli. Joten me otamme täältä, mikä sipuli on hyvä? Tää on aika pieni sipuli. Mua on vähän kusetettu. Toivottavasti tykkäsitte siitä animaatiosta. Kuten saatatte huomata, mun isä toi mulle niin kun oikeita veitsiä. Meillä ei oo enää se pikku veitsi, vaan meillä on tämmönen niin kun Tupperwaren oikee niin kun veitsi, jolla on huomattavasti helpompi leikata näitä sipuleita ja muita. Tässä meillä on voi. Nyt me pistetään nämä pannulle. Toivotaan, että kaikki järjestyy. Nyt päivän Jusu Pro-tip. Jos teillä on perunoita, niin itse ainakin aina pilkon ne ennen kuin pistän kiehuun, koska sit ne kiehuu nopeammin. Kun te kuitenkin niin kuin syötte ne, niin te joudutte pistämään ne palasiksi. Tänään mä tiedän ihan varmasti kommenteissa on se yksi jävä, joka vaan vetää perunat raakana ja kokonaisena, mutta se mies en ole minä. Mä en malta odottaa, että joku kommenteissa kertoo jonkun 20% nopeamman perunoiden pilkkomistavan. Ei kiinnosta! Jos ei mua kiinnosta ottaa selvää asioista, niin mä sanon, että se on perseestä, niin se on perseestä. Ja asiasta ei keskustella. Sitten seuraavaksi meidän pitää lisätä tänne kulhoon 1,5 desilitraa vettä tai kermaa. Mulla ei ole kermaa, joten pistämme vettä. Moi! Haluutko nähdä mun munan? Tässä se on. Aika ovela ja hassu vitsi, se on niinku, tietteeks, niinku se voi tarkoittaa eri juttuja, tiettekö? Korppu jauho! Tätä tulee 3/4 desiä, joten nyt te voitte, tuossa viivan kohdalla on desi, niin voitte arvioida, että kuin hyvät mun arviointitaidot on. Eli 3/4, toi on ihan liikaa. Ihan jumalattomasti liikaa. Sehän on melkein desin kohdalla. Mutta toisaalta elämä on välillä liikaa. Homma oli niinkin yksinkertainen kaada pussista tähän ja kattokaa miten. Joo, ei mun mielestä. Sekoittamisessa pitää muistaa sekoittaa. Näin, kattokaa. Nyt meidän pitää lisää sinne mausteet. Ohjassa sanottiin 1 teelusikallinen suolaa. Kattokaa, mä ostin tämmösen kunnon suolan, jossa tarkentaa. Kattokaa tämmöstä. Ja mä ostin kans kunnon pippurin. 1 teelusikallinen, voitte nyt arvioida, kuin hyviä mun arviointitaidot on. Täältä lähtee 1 teelusikka, paljonkohan se olisi? Sanotaan vaikka ton verran. Tietysti siis mullahan olisi teelusikoita. Kuka vittu tekee jotain tommosta? Tää pitäis nyt kuulemma antaa 15 minuuttia olla. Jee, 15 minuuttia on kulunut. Ja nyt me otetaan tää sos ja isketään sinne sipulit ja jauheliha. Sitten me tehdään ja pistetään ne uuniin. Jee. Sinne menee pojat. Mikä on teidän lempisipulimerkki? Itellä ois varmaan toi Pirkka. Kuka käy Prisma? Jotkut köyhät käy Prismassa. Siis eihän Prismassa edes myydä ES:ää. Nyt tää pitäisi saada oikeesti niinku kunnolla sekasin jo. Tää jauhelihan pitäisi olla ihan kunnon segississä. No niin, nyt me tehdään. Mun mielestä tää on ihan kelpo lihapullo. Mun mielestä sen pitäisi olla just tän kokoinen. Nyt me yritetään tehdä niitä niin kuin suurin piirtein samankokoisia lihapullia. Tässä videossa ei ollut mitään diippejä niin kuin ajattelulauseita. Tänään ei ole semmonen diippi päivä. Tänään on tosi matala päivä. Noita nyt niinku kauhean ihmeellinen idea on, että niinku otetaan vaan lihaa ja sit pyöritetään se niinku palloiksi. Mut aika niinku legendaarinen idea silleen, kun miettii, että joku on oikeesti vaan vittuu tehnyt lihasta palloja. Ja nyt kaikki tietää ne niinku lihapullina ja se on semmonen niinku. Siis saattaako tänään jopa olla rare-episodi, missä meitsi ei nyt niinku kuse ihan kaikkia hommia, hei. Meitsi aikoo tehdä näihin tämmösen valmiskastikkeen. Miks mä teen niihin valmiskastikkeen, saatatte kysyä. No koska mä ostin tän, täällä on 3 pussia, mä oon käyttänyt niistä vaan 1 pussin. Ja sit se on vaan istunut tossa pöydällä. Me nyt tehdään tämmönen cream sauce. Miks tästä puuttuu pala? Tietääkö Arsi asiasta jotain? Tää nyt tää näyttää just joltain, mitä Arsi tekis. Se vaan tulis mun kämppään ja leikkais palan pois mun soossipaketista. Narsi. Nam nam, siellä ne lihapullat on. Wow. Siinä se nyt on. Lihapullat ja raijuustoja. Nyt on siis järjellä. Nyt on vaan jäljellä sitten tää niinku makutestailuosuus. Eli tuliko 5/5 lihapullia vai tuliko 3,5/10 lihapullia? Kyllä mä sanoisin, että nää on ihan priima pullia. 5/5, tilaa kanava. Jos et tilaa, niin sun vanhempas kuolee. Hei hei! Heppa!
Jos ei mua kiinnosta ottaa selvää asioista, niin mä sanon, että se on perseestä, niin se on perseestä. Ja asiaa ei keskustella.